Jaaha, päivää niitä pätkähti. Nyt onkin ollut aika hiljasta tällä viikolla, kun synkeä ja pimmeitä ollut. Ei ole oikein jaksanut vilmiäkään tehdä, niin ajattelin, että tehdäänpä nyt viikonlopun kunniaksi tämmönen kaupunkivilmi. Mä käyn ensin tuossa Prismalla ja nyt kokeillaan semmoista, että ollaan tilattu netistä nuo ruuat ja katsotaan, että mitenkä se nooto sitten toimii. Sieltä tuli jo noutokoodi ja kuitti. Ja olikohan siinä, että 3 pahvilaatikkoa ja 1 pakastekassi olisi noudettavissa. Ja lähdetäänpä niitä hakemaan. Oi. Keli on mitä hienoa. Aurinko paistaa. Pikkupakkanen. Taitaa olla 1 astetta. Sehän tietää hyvää autoilukeliä. Ei muuta kuin tien päällä. Niin, siinäpä se taas nähdään. Kaupungissa on enemmän pakkasta kuin tuolla maaseudulla. -2 on jo tässä. Joo. Minä en oo kovin kummonen kaupassa kävijä. Tässä sanotaan, että en oo kummonen noissa marketissa kävijä, mutta sitten no motonetit ja puuilot ja muut tämmöset, niin on semmosia, jossa pitää aina käydä. Jonnin verran tulee tulla Kuopiossakin välillä pyörittyä, niin siellä on ollut puuilo tähän mennessä semmonen pakkopyssyes, mutta nythän se tuli tänne Iisalammenkin ja en oo vielä käynyt siinä, niin. Minäpä tajan tehdä semmosen tempun, että mä lähden käymään siellä sitten jahka saan nuo ostokset tuosta kyytiin. Ja motonetissä pitää muuten käydä myöskin, niin mä oon vähän silmäillyt sieltä semmoista puhelintelinettä. Tämä nykyinen ei oikein taho enää pysyä tuossa imukupilla, niin katsotaan, josko sieltä löytyisi vähän parempi versio. Näin, mutta lähdetäänpä nyt käymään tuossa sisällä, niin jos siellä nyt ei ihan älyttömästi porukkata ole ja pystyisi vaikka kuvaamaan, että mitenkä se toimii se lokeroautomaatti siellä näillä ruokatilauksilla, niin voi ottaa siitä pätkä, mutta sepä nähdään kohta. Tai sitten ei. Niin, ja siis ostukset, että mä laitan nyt tuonne toisen auton kyyttiin, mutta tuossa tulee emäntä myöskin tänne Rismalle. Se on ollut kaupungilla muilla asioilla, niin mä pääsen sitten käymään noissa omissa liikkeissä ilman, että tarvii jännittää, että sullaako pakasteet. Tullookohan tästä mitään? Eihän se auta muuta kuin kokeilla.
Olipas se jännittävä kokemus. Joo, oli tosissaan jännä paikka. Välttämättä noiden kauppojen fani sillä tavalla on. Ihan helpottaa. Se on pullon palautuspisteen päädyssä on tuo noutopiste. Ja tosiaan tommoset pitkät kärryt on, mihin 3 laatikkoa mahtuu kerrokseen. Ja kapasiteettia on siinä, kun on 2 kerrosta, niin 6 laatikkoa. Pakasteet päälle. Joo. Mut nyt sitten sinne Motonettiin. Katsotaanpa, tulluuko sieltä löydöksiä. Nonni, nytpä on käyty ja tämmönen hirvitys oli tosiaan se vanha teline, mikä mulla oli tuohon puhelimelle, että pystyy handsfreena kuvailemaan. Tästä on jo imukuppi mennyt ihan huonoksi ja kovettunut varmaan, niin ei se pysy enää alakkuun kattolla ikkunassa. Ostettiin sitten uusi, joka on tässä. Eli tommonen selly. Magneettinen. Oliko se joku Ghost Technology, eli ilmeisemmin pitäisi pysyä kyllä tuolla tehdäänpä tässä tämmönen unboxaus. Katsottava saadaanko tehtyä yksikätisesti. Ei tule mitään. Tullo. Sieltähän se vaan tuli. Siinä on vielä suojalakka kiinni. Onko täällä kettä täällä? Ei vähän olla. Joskus näissä on sitten se magneettilevy mukana, mutta tässä ei ainakaan toistaiseksi, mutta nää. Että siinähän se on. Mä alan kahtelemaan, että saataisko me tämä jopa kiinnikin. Kas kumma, sehän vaan meni sinne. Roskat jäljellä. Tyynnetäänpäs ne tuonne sisuksiin. Mitäs täällä on? Suojatarroja myös olemassa. Sittenpä ei muuta kuin lähdetään käymään puuilossa. Pitää se sekki ihme pitää nähdä, kun Iisalammeen tullut puuilo. No en vielä silloin viihtinyt lähteä, kun avaajaset oli siellä. Jahas, siinä meinattiin ajaa alle tyylikkäästi. Mutta ei ajettu. Joo, niin kuin tuossa sanoin, niin Kuopiossa on tullut aika paljon asiaa tuo puuilossa. Milloin milläkin asialla ja yleensä töiden jälkeen niin on siinä pystynyt sitten pyörähtämään. Sillä tavalla tuttu kauppa. Liukasta tuntuu olevan, mutta sehän on normaalia, kun tässä Kapakkakadulla ollaan, niin tässähän sitä ihmiset aina liukastelee ja kaattuille.
että autoja tulloo. Täällähän on oikein ruuhkapää. Uimmoja käännyttää Taikatalon nurkalta ja ajetta Anttila ohi. Anttila ja Anttila. Täällä on Anttilata ollut vuosikausi. Vapaata liiketilaa näyttäisi sen sijaan olevan aika lailla ja paljon. Sitten ajetaan Sujoona. Sujoona läpi ja herranen aika. Täällä on peräkärrymyynti ja kaikki. Mutta Respon kärri. Taittaa olla Virossa tehtyjä nuo respottimit. Oiskohan niin iliikkeitä ajas ihan talopaikalle kun väitäisi. Ei tässä sitä suoranaisesti kielletä. Joo, pihassa ollaan. Minäpä lähden käymään sisuuksissa. Joo, sehän oli niinku ois taivaaseen joutunut tuo puuilo. Että sitä mitä sieltä ei löyvä, niin sitä ei kyllä maanlaista ollut ainakaan tarvitse. Valikoimaa tosissaan piisas ja mä luulen, että alakkaa Kooravalla, Tokmanilla ja Motonetilläkin osittain olla niin ahasta täällä paikallisilla markkinoilla, että oli jos jonkin näköistä. Mittepä sitä ostettiin. Milky Way, näinpä, Milky Way ja sitten ostin tuohon emännän auto parkkikiekkoon ton patsku. Oli loppunut, niin pitää vaihella. Joo, tuosta Milky Waystä muuten tulikin mieleen, että ja tämähän on niinku hyvä esimerkki siitä, että minkälaisia ajatuksia tai ihmetyksiä sitä tollon päässä pyörii, niin no menee jännästi ristiin noitten Marsin patukoitten nimeet, kun jos Suomessa on Marssi, niin se on Jenkeissä Milky Way, muistaakseni. Ja kun Suomessa on Milky Way, niin se sama patukka on Jenkeissä taas Three Musketeers. Eli mikähän juttu sekin sitten, eikä vois olla vaan samat. Samat nimet, mutta ilmeisesti ei voi olla. Niin. Erikoista on. Vaan. Eipä mitään. Tämä oli tämmönen kaupassa käynti video ja oli kyllä jännitystä päivässä, kun kokeili ensimmäistä kertaa Prisman noutolaatikko. 3 laatikollista ruokaa sieltä sillä periaattaa toivon mukaan ensi viikko ja sitten vielä puuilossakin ihan ensimmäistä kertaa Iisalamassa. On jännä. Mutta niin se maailma muuttuu. Vielä kun olisi tuolla Prismalla semmonen pysäköintijuttu, missä sais sisätiloissa siirtää ne ostokset autoon, niin se olisi hyvä. Sittenhän sitä välttäisi melko paljon noita epämukavuuksia, mitä tuossa tyypilliseen kauppareissuun sisältyy. Niin ihmisten kohtaaminen ja
julmat sääolot. Ehkä me vielä sekin päivä nähdään sitten. Mutta ei vaan muuta kuin kiitosta, että olit mukana tällä vähän tämmöisellä välivideolla ja eivän mitään. Koitetaan keksiä taas jotain uutta liikkeeksiä. Ehkä minä tänäänkin lähden vielä jossain käyntiin. Ehkä. Mutta en tiedä. Se näkee sitten. Niin kiitos, että olit mukana ja pistäpä kanava tilaukseen ja sano sille kaverillekin, että nyt se Tohelo tekee jopa filmiä tuolla YouTubessa, niin katsotteko miten kovasti sitä ihmiset järkyttää. Joo. Ei mitään. Palattapa seuraavalla videolla taas uusien seikkailujen parissa. Heippa hei!